Salolaiset tunn viejiä. Tänään lähdetään Forssaan. Markkinoiden halvimmat hinnat. Tää on maailman paras pöydipatukka. Perjantai, tultiin just tossa tunti sitten suurin piirtein samunkaan Marttilan viikkokisoista ja... Täällä alkaa yllättävän paljon olla kiekkoa perjantaiksi, eli nää kaikki on jo listattu. Noin 700 kiekon riistokki tulossa. Tossa on vähän bägejä, mitkä pitäisi vielä saldotella. Tossa on vähän kiekkoja, mitkä tulee, ja tossa on sitten ehkä seuraavaa riistokki. Tää viikko on ollut aika pirun kiireinen ainakin itellä. Meillä tuli tosi isot täydennykset. Dynamic-diskiä, lattaria, Westsidea, Kastaplastia ja Discmania. Ne kaikki tulee itseasiassa nykyään samasta paikasta, eli Disc Golf Distributionilta tuolta Ruotsista. Ja niitä on sitten salteltu ja tehty uusia tuotteja kaiken näköistä tällä viikolla. Tässä siis muutamia tuotteita, mitä meillä ei ole aikaisemmin ollut hyllyssä. Teemu Lompaisen Explorerit, oli keskiviikkon Teemun kakkukahvit voiton kunniaksi. Dynamic Diski uusi Pakaa Midari, oli itse asiassa tänään tuolla Marttilassa testissä. Ja heti ensimmäisen OP, sen jälkeen ei heittänyt kertaakaan, mutta ilmeisesti hyvä tuote. Mäkistone, Ankkori, Swordi. Tämmösiä aika perusmalleja, mitä meillä ei ole aikaisemmin vaan ollut jostain syystä. Tietenkin ollaan operoitu aika rajatulla budjetilla, niin ihan kaikkia malleja ei voi olla voitu ottaa, mutta nyt pikkuhiljaa kasvatetaan kaikkia malleja. Koitetaan saada kaikista kiekoista eri värit ja painot ja kaikki valikoimaan. Ehkä sitten joskus vielä meiltä löytyy Euroopan suuri valikoima. Siihen tosin on vielä jonkun verran matkaa. Toinen vielä täydennys, mikä tuli tänään, niin löytyy täältä. Eli Merelli tuli tänään iso täydennys, erityisesti malli, eli Long Sky 2 Matrixi, toi on ollut pirun suosittu, ja sitten toi Agility Peak 5. Niitä löytyy nyt taas kaikkia kokoja. Jos sun koko on loppu, niin laita meille viesti, niin me tilataan. Meille tulee ehkä viikon välein suurin piirtein täydennys sieltä suunnasta, niin kaikki kokoja pitäisi kyllä saada aika nopealla varoitusajalla. Ja meillä on nyt tällä hetkellä, olisiko 4-1-4-6 lähes kaikissa malleissa, niin jos löytyy jotain isompaa jalkaa tai pienempää, niin voi pistää viestiä, niin katsotaan, jos saatais myös teidän kokoja. Nyt vähän asiaa huomisesta. Tosiaan huomenna starttaa nokka kohti Vihtiä, sinne aukeaa tämmönen kuin Premium Disc Golf, ja siellä on tämmönen Frisbee Golf Median ja Premium Disc Golfin järjestämä kutsuvieras tapahtuma. Elikkä tosiaan Vihti aukeaa tonne vanhalle golfradalle, niin uusi todella siistin näköinen Friba-rata tuossa kesäkuussa, ja me päästään nyt testaamaan sitä oikeastaan ensimmäisenä, eli siellä on tommonen parinkymmenen hengen kutsuvieras tapahtuma, ja ilmeisesti siis myös golf-autot ja kaikki jaossa, elikkä varmaan ihan siisti päivä tulossa. Koitetaan sieltä ehkä kuvata jotain klippiä kans. Nyt lähdetään siis valmistautumaan siihen, suurin piirtein 7.30 pitää herätä aamulla taas, niin keretään sinne sitten ysiksi. Elikkä palataan huomenna. Niin, lauantai 7.30 on kello. 18 astetta lämmintä, nyt lähdetään kohti Vihtiä. Hieman väsyttää ja juo yöunet taas jonkin 5 tuntiin, mutta eiköhän se tästä pikkuhiljaa tuossa Salo AB siellä seuraava stoppi. Paitsi ensin pitää hakea Samu kyyti. Hoho. Pikku bossi. Good morning, Vietnam! Kalas tätä. No voi, ai s**tana. Tiedätkö mitä ostin? No näin. Muna, ruisleivä. Sit vielä yksi. Ekstra tuolla. Ekstra? Nyt toinen on. Sanoisin kassalle, että nyt olisi tarjouksessa 2 femmaa, mä en ole pistä toinen. Meikästi vaan tällaisen. Perusvissy. Missäs me tällä hetkellä ollaan jossain ABC:llä? Salona ABC:llä. Shoutout kaikki salolaiset, hyviä äijiä. Salolaiset on vittuun hyviä äijiä. Me lähdetään kyllä Vihtiin. Helvetin nopeasti sinne leipänaamariin. Koska me ollaan aika lähellä Forssaa tällä hetkellä. Forssaa? Tänään lähdetään Forssaan. Kuvataan jotain, kun mennään tossa. Mä en tiedä, onks se tää. Näyttää jotenkin, et ei tuu vielä voida. Yhtäkään Fribakoria ei vielä näy. Mistä sä katsoit tää osoite? En mä katso tätä mistään. Sulla on se s**tana osoite tossa noin. Tää kyllä kuulostaa vähän tää hillside, et vois olla. Täällä tää on ihan oikeassa paikassa. No niin, ollaan saavuttupi. Joo, nyt on saavuttu päämäärän Vihtiin ja me käydään tuossa nyt aamukahvella. Ilmeisesti kokoonnutaan tonne noin ja niin sen jälkeen mennään kierrokselle ja sit on lounas. Siinä on niinku päivän plääni ja kokeillaan kuvata tuota mahdollisimman paljon nyt tosta minkä näköinen toi rata on, koska pitäisi olla aika siisti.
Joo. Oli siis aikamoinen päivä. Kello on nyt 3. Me lähdettiin varmaan joskus 10 jälkeen tuohon kierrokselle. Siis on kyllä niinku sanotaan näin, että on niinku nää... Puitteet on kunnossa. Niin, puitteet siis on kunnossa. Aivan käsittämättömän hieno rata. Ehkä siinä on vähän haastet se, että pitkiä väyliä. No pitää vaan heittää pitkälle, ettei sun kädes koko aika oikeastaan. Lopussa oli onneksi jotain putteriväyliäkin. Et silleen ihan kiva, mutta tietty se ei ollut valmis vielä, niin pitää tulla kyllä teistä ehdottomasti, kun on vähän auki toi rata ja on saatu auttitikkuja kaiken näköistä. Kovin niinku ratamestari pahoitteli tai radakehittelijä pahoitteli tosi paljon, että nyt on tosi huono ja ei tota toi, tai huonosti voi valmistaa. Vähän huonosti on vielä niinku rata, ettei oo ihan valmis ja on tosi keskeä ja muuta, mut siis Fribaradaks, niin sanotaan, että ihan top tier. Oli niin nyt jo hienoimpia ratoja, missä on käynyt. Niin kuin nyt jo. Niin kuin lempiratoja ei välttämättä ainakaan vielä, mutta siis hienoimpia ratoja ihan ehdottomasti. Joo. Ja puitteet ja kaikki golfkärryt ja kaikki, niin... Ja aivan niinku. Joo, toi golf-autosetti ja toi oli kyllä siisti. Tai siis kyllä toi on niinku, jos sä harrastat fribaa, niin toi on ihan must. Kyllä. Joo, on. Ja sanotaan, että kun tuut testaa, niin ota se kärry. Se maksaa 25 euroa, mutta maksat puokkiin sen kaverin kanssa. Niin se on vörtti, sanotaan näin tossa niinku. Ja kannattaa syödä tossa klubitalolla, oli hyvät ruoat. Kyllä. Käyttäkää niitä palveluita, mitä siellä on. Se auttaa tota ratatouhua ja yleisesti frisbeegolfia. Tässä aina voisi päätä. Pau! Nyt on saavuttu toimistolle. Oli kyllä jees päivä. Mitä se huuta? Mitä? Mä koitin tässä vähän kuvailla videoa, mutta eihän tässä nyt tuu mitään, kun ei siellä kusella. Mä menikö se p***kalla? No vittu näinkin me. Noniin, otetaan uudestaan tämä klippi, koska äsken en meni vähän. Poistaa äskenen klippi, mutta tosiaan tultiin nyt tähän toimistolle. Samu laittoi kiekot hyllyyn, mä päivitin vähän IG-storia. Kello on nyt 6, eli se on aika lailla aika korkata ensimmäinen olut. Pieni recapit tossa noin. Niin, käytiin tuolla, oli siisti päivä. Kiitos Frisbee Golf Medialle, Premium Disc Golf, kun järjestitte tommosen tapahtuma. Tommosia voisi olla enemmänkin. Ja tota, niin oli ihan hauskaa, ja tota, pääs vähän näkee uusia naamoja. Itseasiassa aika paljon oli semmosia, ketä en tuntenut entuudestaan. Enkä tunne vieläkään. Mutta tota noin, niin Samu pääsi heittää hänen lapsuuden idoli. Itse asiassa mun eikäläisenkin lapsuuden idoli, eli Ari Koivusen kaa. Tietää Idolsista. Siis ihan legenda äijä, mutta tota, ei tosiaan kyllä tiedetty siis ennen. Tai siis mä kerron Samulta tossa autossa, että tiesitkö sä, että se oli Ari Koivunen ja ei tiennyt kyllä. Mutta... Eikä tiedä vielä tänä päivänäkään. Mutta tota noin, niin joo. Kiitos tuosta tapahtumasta, oli hyvät ruoat ja siinä on, kato se golfitalo ja kaikki, niin lupitalo siinä tota kierroksen jälkeen syötiin ja tota, istuttiin terassiin, niin oli ihan se nätti. Ihan hemo kliffamesta. Mut tota, voi sanoa, että siellä alkoi sataa vettä ja helvetistä laittiin Turkuun, niin Turussa paistaa aurinkoja. Sen kunniaksi otetaan yhdet oluet tässä näin ja lähdetään vittuun. Se on kaikille hyvää yötä ja palataan huomioon, kun on vähän väsyneempää kaveri. Maanantai ja ollaan tässä Samun kanssa vähän pakkailla tilauksia ja tilauksia aika hyviä ja se johtuu varmaan siitä, että Carlos hinnoitteli ja paljon siinä oli hinta? No tää oli 34 euroa. No, no se on hyvä metodista. Täällä oli Carlo ei selvästikään arvosta Prodigy-diskiä ihan hirveästi, koska oli sen verran halvalla kaikki vanhat Prodigyt, että niistä tehtiin vähän takkiin, mutta semmoista sattuu aina väliin. Joku teki hyvät tiimit. Oliks tässä jossain niitä? Oli semmoista vanhaa 400GA4 ja Huklabilla, niin 11 euroa. Ja Kingin halvimmat hinnat. Niin, meillä on halvimmat hinnat. Mistä nette saa näin halvalla? Markkinoiden halvimmat hinnat ja nopeimmat kuljetukset. Nopeammat toimitukset kuin kilpailu. 0-3 päivää. Nollas päivässä voi tulla mennä. Juu, voi tulla miinuspäivässäkin. Ennen kuin ei sä et ois tilannut vielä, et ois maksanut, saattaa tulla silti. Joo, tossa tosiaan vähän tilauksia ja meikäshan tässä vähän keräyshommia vielä. Käytiin aamulla painaa Luolavuoressa ja itseasiassa näitä aika hemmetin paljon vielä. Kiitos kaikille tilauksista. Nyt kun kesä on tullut, niin tilauksia menee. Joo, no ei mitään, keräillään vähän tilauksia ja katsellaan 3 viikon päästä uusiksi. No niin, back in business. Kisakausi aloitettu, ei ole nappiin mennyt, joutu tulee töihin. Tällä lähtee anteeksi. Tää ei painaa hommia. Ihan semmonen pieni vinkki, josta sä kun näet tussittelee, niin järjestää samalla, mutta kai sä niin teet. Siis miten? Ai merkittää. No vähintään. Isotaan nää nyt niinku merkittää tässä. No vähän diskmanen vuori vähän pullottaa, kun se on nyt niinku booming. Nyt on aika paljon kiekkoa tulos, mut... Siitä puheen ollen täältä toi jengi painaa hommia. Äsken julkaistiin Nordic Venom 3 ja aika hyvin menee. Joo. On tää leffa. Niinpä, jos sä syystä on nytkin, ehkä omakin kerrot myys. Niin, koska muuten tulee? Ei muuten tukka. Ei varmaan ikinä. Tulee tai ei. Se on salaisuus. Joo, ei ole paljon. Sitä lähdin myymään niin loppuun, ettei vitti kertoa. Tässä on vähän kiekon neerusti, aina samat setit lähes. Olisiko tää ollut ajan väkis, jos olisit Digyn tiimis? Nää mahdollisesti. Samu taas vähän pakkaile. Seuraava 4 tuntia. Housuun. Kakkailee.
No niin, kello on varttia yli 12 ja... No, noin meni jo aika sitten, mutta kaikki turkoosit on tosiaan loppuun myyty noista. Ja nyt lähdetään yhdelle mestarille, ketä tilas 4 tuommoista turkoosia. Pitäisi olla mahdollisimman kolhimattomia ja sit tilas vielä yhden Dumper 4 tuohon päälle. Aika hyvä setti. Kaveri sanoi tuossa IG-viesteissä, kun juteltiin. Ja jos tosiaan jotain spesifi toive, niin voi niitä IG:ssä laittaa meille tai tuolla WhatsAppissa, niin koitetaan kyllä toteuttaa tietty mahdollisimman hyvin. Ja hänellä oli just toive, että olisi mahdollisimman niin kuin iskemättömiä noin, mutta juteltiin tosta Doombirdistä hänen kanssaan, niin hän sanoi, että hänellä on 3-numeroinen luku noin Doomei himassa. Elikkä yli 100. Nyt on sit ainakin 101 sitten. No. Ehkä tää voi 274 ja 275. Harmittelesta painoa jo ollut siinä tilauksessa. Aika vaikea noista sanoa, kun aina niistä tulee varastokulumaa tai pientä, mutta laitetaan ne pusseista tulee silleen, niin mahdollisimman hyvälaatuisen säily. Mut joo, näitä oli ihan muutama tilaus tuli tossa äsken ja varmaan aika moni väri loppuun myyty. Näitä oli ainakin meillä tulossa lisää. Pitäisikö tilaa vielä itse asiassa lisää niin kuin ihan vaan? Sitä oli meinaan vielä siellä distributionille. Joo. Mä itse asiassa näpyttelen saman tien tohon. Niin sanotuin jatkotilaukseen sillä aikaa, kun Samu kerää noita. Otetaan vähän 6 uutta tilausta näköjään siitäkin tullut, kun mä oon nää tulostellut. Elikkä aika hyvin menee Nikken kiekkoon, Nikken hype on vielä ylhäällä. Mut joo, kiitos kaikille tilauksista ja näitä fenomeja tulee kyllä lisää, vaikka me uhottiin, että nää on loppuun myyty, niin meillä on ainakin yksi täydennystilaus jo tulossa ja nyt tilataan sitten toinen heti perään. Nyt on historiallinen päivä, nimittäin maanantai ja Jartstukun täydennystilaus tuli 3 kuukauden odottaman jälkeen. Mitä sieltä löytyy? Paperi. Ei mitään. No voi saakeli. Ui jumalalle päitä. Kooflekseet. Mä tarvitsen jotkut tikat, onks tää niinku tikan tikka no vai nyt on onks niinku tää osi? Kompleksit on ihan hullu. Siis mitä nää on? Tää päitä. Jos sä laitat ton pää siihen, niin ei irtoa sulka ikinä. Jumala. Severi oli tänään jossain Turun Sanomien haastattelussa. Juu, olin äsken. Turku Open viikon tämmönen. Ennakkosuosikki. Ennakkojuttu. Ennakkosuosikki. No sekin. Mä veikkaan, että Lenni on ennakkosuosikki. Clear. Vai mikä tämä väri olisi? Ei näy niinku tikkoa jollekaan. Ai saakeli. Noista voisi tehdä itseasiassa vähän massikkaa vai? Tää on steel tippei. Ja pakko näyttää vielä nopeasti, niin kun vähän kiekkoja tullu jo, mutta muutama paketti tässä 3 rullakollista settiä lähdössä maailmalle. Kiitos kaikille tilauksista. Kaikki, joilla on vielä edes keritty tilaa. Tilaamaan kuin kasaamaan ja pakkaamaan ja kassu jo hinnoittelee uusiakin. Ei, kato painetaan. Oh. Mut joo, pistetään noin darts-tukkosetit myyntiin. Kun näette tämän videon, niin ui jumala, tuliks näin? Meidän tarvitsis kyllä tikkaa. Joo, ja niihin noin Kooflexin päät. Niin. Nätisee. Nätisee. Sopii ne niinku mihin vaatikkoihin? Juu. Tää niinku joku suosittu juttu vai? Oh, siis toi virusasto noin on ollut loppumyyty kaikkiaan vitungolla. Aijaa. No toi on vaikuttaa hyvältä idealta sitten toi. Muun muassa meiltä on ollut loppumyytynä aina. Niin. Näitäkään ei tuli yhtään näille. Nyt on. Ui juma. No mitä laitetaan myyntiin noikin sit? Meikäl pakettiin tämmöstä. Ching ching. Paljon sä päät maksaa? Jonkun verran. En muista, olisiko joku 14 euroa täältä. Sitten mä pikkuhiljaa pistän sen dartsitukkun seinä tonne myymälään. Dartsit on muuten kesällä mennyt aika kuumilla kivillä. Onko? No, tässä on käynyt aika paljon jengiä. Nyt on mennyt jotenkin kesällä. Alright, tänään on... Mikä päivä tänään on? Tänään on petopäivä. Tänään on perjantai, joka tarkoittaa sitä, että Riistokkihan on täällä valmistumassa. Ja täällä valmistumassa. On myös Samun Matrix Ratingi. Tässä on vähän kiekkoa, on kaiken näköistä paljon, mutta se, miksi mä otin tämän kameran käteen, on, että se löytyy täältä. Taas noin pois. Eli tilattiin tosiaan tämmösiä. Nää on jotain, mä en tiedä. Jos pitäisikö, Samu, pitäisikö sun tulla esittelemään nää? Ei tarvitse tietää, että meillä on täällä patukka. Mikä toi niinku, mikä homma tää on? Tää on maailman paras pöydipatukka. Tää on PTV, PT Vatasen oma patukka. Mä olisin kuvitella, että olisi isompi kuin tää niinku PT-vatasen. Voitko esitellä? Onks tää montaa makua? Joo, on tähän helvetisti maku, kun Masa tilas näitä ihan tää voi olla meikä lemppari. Mitä? Nutti karamel. Näin mitään töötti patukoi jo ymmärrät sä. Tiedätkö sä vedät tämmösen tossa? Tuokaa lentää semmonen fore sen jälkeen, kun sä vedät tällaisen tossa ykkösväylä. Luolavuoren frisbee golf radalla. Eli onko 3 makuun? Wild Choco, Nutti Caramel. No anyways, nää on ilmeisesti siis tosi hyviä ja nyt näitä löytyy myös meiltä. Eli proteiinipatukka. Proteiinipatukka, eli kun sä lähet kiessillä, sä tulet täältä hakemaan kiekkoja ja sen lisäksi sä tulet täältä hakemaan pöydipatukan. Kyllä, ja toiseksi kun sä oot meidän verkkokauppa-asiakas ja ihan hyvä sellainen. Sä tilaa sun kiekot ja bagin ja mysterisitin. Ja sitten tilaa tällaisen boksin näitä. Aina kun sä lähet kiessiin, sä voit avaa tosta, niin sä oot silleen... Ai saakeli, ota tosta. Ja sit sä otat tämmösen ja lähet. Totta kai sä oot vähän halvemman, kun ostat tämmösen ison paketin kerran. Mm. Jos sä oot fiksu, sä teet niin. Ja jos sä oot työssä käyvä ihminen, niin sä pystyt tekemään myös niin. Koska me ollaan otettu selvää tässä ja kauhean moni meidän seuraajista ei ole työssä käyvä. Koska kaikki kysyy jotain ilmaisia kiekkoja joka chattipalvelussa ja mä vastaan aina niin, että töihin.
Mutta ei voi työttömätkin se syödä, en mä sitä sano, mutta siis joo. Tiedätkö mitä muuta työttömät voi tehdä? Joo, mitä muuta täällä on tapahtunut, niin tuota... Nyt kun näitä on vielä tässä jäljellä, me näytän tän. Eli mä en tiedä, onks näitä näytetty vielä videolla, mutta tämmösiä tosiaan tuli myyntiin. Ja meillä oli itse asiassa Niklas Anttilan Meet & Greet myös täällä. Eli tosiaan meillä oli myöskin Niklas Anttilan Meet & Greet tossa eilen. Mä en tiedä, sieltä ei varmaan ehditty kuvaamaan mitään videoa, koska oli aika kiire, mutta sieltä saatti ottaa ehkä jotain valokuvaa tai jotain, niin jos otettiin, niin laitetaan ne tähän nyt. Tähän tuskin tuli mitään materiaalia nyt, mutta hauskaa oli. Terveys tosiaan Nikelle oli hyvä meininki ja saatiin paljon väkeä myymällä. Joo, palataan taas, kun tulee jotain sanottavaa. Mo. Several days later. No niin, nyt on keskiviikko 19. päivä. Otetaan ihan pikku YouTube-päivitys nyt pitkästä aikaa, ehkä lopetellaan tää video. Täällä on nyt semmonen meininki päällä. Ensinnäkin, tästä tulee nyt käytettyä kiekkoja, valmistuu listaukseen. Onko hinnat mintis? Erittäin halvat, kannattaa käydä kattoo. Niin, elikkä jos on L-hinnat, niin syyttäkää se veri. Juu. No, joku 1000 kiekko riistokki on valmistumassa. Sitten, äsken tuli vähän lattari ja sitten on hieman Ruotsista täydennyksiä, tulee Korea, bägejä, kaiken näköistä kiekkoa. Samu tekee kassunkaa tuossa pikku mainoksia, sanomakampanjaa, iltasanomakampanjaa ja kaikkea. Hesari, näitä olkalaukkuja tuli pirusti. Uusi SS-lippiksi, pitäisikö noita ottaa myyntiin? Pitäis nää kiekkoihin, niin lähtsät niinku kieltä. Tähän niinku uusi SS-lippis. Sitten täällä on lukageeninenkin saatu töihin, lukalistaa käytetty kiekkonettiin. Tässä on vähän sidequestia alkuvuosia tänne sitä hoidella. Ja nykyään niin vakuutusmyyjä tai joku buukkari. Joo, yrityspuolella jos kysyy, niin mä vastaan. Mutta äidillä meillä on myös heinikuuks töihin. Miltä näyttää? SS-lippis voisi olla aika hyvä. Onko niin hieno? Äsken tuli Nordic Fenomei Vanguardei myynti, Innovan täydennys tuli myös. Täältä tuli muun muassa meidän uusi spesiaali Glovi-rolloja, The King of Discs. Toi niinku meidän uusi tommonen stämppi. Shoutout Kantsi, joka itse asiassa tänään ilmoitti, että lopettaa stämppien suunnittelun kokonaan. Niin. Tässä on siis toisin sanoen Kantsin viimeinen tuotos. Sitten on Sierravuori Halodessuja, oli aika kermasia, kaiken näköisiä eri värejä. Ja kevyitä painoja, esim. 165 grammanen. Voisi flipata meikelläkin. Sitten oli tuolla Halostar Mamboi samalla stämpillä. Ja kaikkea innovaa mä olisin aloittanut tästä osa. Sitten oli Rasmus Saukko Riilpisen on myynnissä nyt. Halpaa hintaa lähtisi. Sitten käytiin hakemaan äsken muutamat uudet laitteet, että saadaan vähän parempaa somekontsaa. Aikamoinen niin kuin happeningkin on tässä, että sen takia ei kuvattu tätä YouTubea nyt. Pitkä aika. Niin, viime viikolla oli Turku Open, niin miten se sujuu? Siinä on se hieno tapahtuma ensi vuonna uudestaan. Oma peli ihan ok, parempi kuin Saukolla, peukku sille. Emil Latte oli kädinä, miten meni? Ihan ok meni mun mielestä. Oliko niinku ensi askeleet kädinä? Joo, Turku Open ehdottoman siisti. Ehkä Suomen yksi hienoimpi tapahtumi. No ainakin ei ole. Ei ole jälkeen niin, niin ihan ykkönen. Toivotaan, että on ensi vuonna samanlainen setti tai vähän parempi vielä. Jopa isompana. Niin, enemmän katsoi. Mitäs muuta? Hei, näytetään noin. Meiltä tosi paljon, kun jengi lähtee kiessille, niin meiltä saa tästä juomia. Mut nyt saa myös protskupatukoit PTV-lapsilta. Niin tässä on niinku hyvä pöydipatukka. Eli kun haluat lähteä kiessille, niin sulla tulee kuitenkin nälkä, niin kannattaa ottaa tästä. Löytyy 3 eri makua ja näistä pitäisi tehdä joku maisteluvideoja. Niin. Mut tää video on nyt kestänyt joku kuukauden tyyliin, että pahoittelut kaikille, ketkä on halunnut videoita. Ensi videolla tapahtuu jotain siistiä. Tää oli nyt tämmönen nopea päivitys tästä vielä tähän loppuun, että aika paljon hommaa nyt sen takia ei ehditä tätä YouTubea niin paljon tehdä, mut Kassu räppää tää video nyt tulee asiakkaille. Kiitos katoit, tilaa kanavaa, tykkää videoista, mene töihin. Peace!